Hei kaikki! Oletko koskaan miettinyt, miten sydämesi oikeasti toimii? No, tänään aion räjäyttää mielesi uskomattomilla faktoilla verenkierrostasi. Valmistaudu matkalle, joka vie sinut syvälle kehosi sisään ja paljastaa verenkiertojärjestelmäsi salaisuudet. Okei, aloitetaanpa sydämen rakenteesta. Kuvittele sydän kuin talo, jossa on 4 huonetta, 2 ylhäällä ja 2 alhaalla. Mutta tässä talossa on jotain erikoista. Siellä on yksisuuntaisia ovia, joita kutsutaan läpiksi. Ne varmistavat, että veri virtaa vain yhteen suuntaan. Aivan kuten et halua ihmisten kulkevan talossasi edestakaisin miten sattuu. Nyt päästään jännittävään osaan, verenkiertoon. Meillä on 2 pääkiertorataa, iso verenkierto ja pieni verenkierto. Pieni verenkierto on kuin pikavisiitti naapuriin. Veri menee sydämestä keuhkoihin hakemaan happea ja palaa takaisin. Nyt kun tiedämme miltä sydän näyttää, katsotaanpa miten se oikeasti toimii. Sydämellä on 2 päätilaa, diastole ja systole. Sinussolmuke, SA-solmuke on kuin reitittimesi, se lähettää sähköisen signaalin, joka saa sydämen sykkimään. Kammiosolmuke, AV-solmuke, taas on kuin signaalin vahvistin. Se varmistaa, että viesti menee perille kammioihin asti. Kun tämä järjestelmä toimii normaalisti, sitä kutsutaan sinusrytmiksi. Se on kuin sydämen oma tanssirytmi. Tämä tapahtuu noin 60-100 kertaa minuutissa. Vau, eikö olekin uskomaton suoritus? Okei, nyt kun olemme tutustuneet sydämeen, katsotaanpa mitä sen sisällä oikein virtaa. Veri ei ole vain punaista nestettä, se on kuin pieni kaupunki täynnä erilaisia soluja. Punasolut ovat kuin pieniä rekkoja, jotka kuljettavat happea ympäri kehoa. Valkosolut taas ovat kuin kehon oma poliisivoimat. Ne suojelevat meitä taudin aiheuttajilta. Ja tiedätkö mitä? Joka sekunti kehosi tuottaa miljoonia uusia verisoluja. Se on kuin jatkuvasti käynnissä oleva tehdas. Lopuksi opetellaan vähän latinaa. Atrium tarkoittaa eteistä, vena on laskimo, ventriculus on kammio, arteria on valtimo ja cor tarkoittaa sydäntä. Nyt voit häikäistä ystäviäsi lääketieteellisellä sanastollasi. No niin, nyt oot ihan oikeasti verenkierron guru. Seuraavan kerran kun tunnet sydämesi pumppaavan, muista, että se on tosi hieno kone, joka pitää sinut hengissä joka hetki. Joten pidä siitä hyvää huolta, syö hyviä juttuja, liiku ja muista levätä. Sydämesi tykkää siitä. Ja hei, jos innostuit tästä videosta, niin tutki lisää sydänterveyttä. Kuka tietää, ehkä sinustakin tulee vielä sydänlääkäri.